Se on vuorinen päivä. Katsotaan vähän mitä vägistä löytyy. Ja heitän Prodiskusta pääasiassa siksi, että haluan pitää mun eurot Suomessa. En mä vitti niitä mihinkään ulkomaille lähettää. Ja Nokialla tehdään ihan hyvää kiekkoa. Että ei ole mun heittämiset koskaan jäänyt kiekostakin. Väginä myöskin Prodiskuksen vanha malli, mitä sitä hyvää vaihtamaan, tilaa riittää ja kassi on vielä kestänyt, niin vaihdetaan sitten, kun tämä jossain vaiheessa pettää. Kenttäheitot on pyritty heittämään flättinä ja ei hirveän taivaalle, että siitä saisi suurin piirtein sen kiekon oikean käyttäytymismallin jotenkin katsoja irti. Aloitetaan leverimmisistä. Slaidi premiumimuovissa. Lentää suoraan, mutta varmasti vasemmalle. Ei ole hirveän kulunut vielä. Ootan, että vähän kulahtaa, niin saa vielä suoremman lennon, mutta varman feidin lopussa. On hyvin kontrollikiekko näin pitkäksi tai nopeaksi kiekoksi. Raseri platiniummuovissa on alivakaa jo nyt. Ja hysse flippikiekko ja mun kädellä ehkä bagin pisin kiekko. Käytän paljon silloin kun on tilaa sivusuunnassa. Ja pitää päästä pitkä. Sitten fasti tekee tasan sen mitä numerot sanoo. On alivakaa, mutta löytyy feidi. Premium muovi. En käytä hirveän paljon, mutta kyllä tällekin paikkansa vielä löytyy. Se alivakaus tekee siitä välillä ihan käyttökelpoisen. Sitten mennään väyliksiin. Ultrium laseri, kiekko jota heitän putteri- ja lähestymiskiekon lisäksi varmasti eniten. Lähtee tiiltä tosi usein. Nimensä mukainen lentää hyvin suoraan, niijaa pikkasen oikealle, mutta palauttaa. Ei niijaa liikaa, eikä palauta liian jyrkästi. Todellinen työhevonen, jos anglismi annetaan tässä anteeksi. Sitten Cowboys from Hell Platinum laseri on alivakaa. Antsoihin pitkälti käytän. Paljon käytän tätäkin. Ja sitten on vielä premium laseri. Ei ihan napsun vakaampi kuin toi Ultrium laseri, mutta pieni niijaus oikealle ja löytyy tästäkin. On ihan käyttiskamaa. Ja viimeisenä väyliksenä ultriummuovinen talisman stamina-henkisellä stensilillä. Silloin kun ei laseria voi heittää vastatuulen takia tai jos on tilanne, että haluaa sen varman feidin eikä hirveästi kääntöä oikealle, niin sitten tämä nousee käteen. Sitten siirrytään midari-osastolle. Ensimmäisenä luonnollisesti midari premium-muovissa. Käytän paljon. Suora, melko lailla suora kiekko. En heitä kauhean lujaa tätä, koska sitten rupeaa jo vähän kääntää yli, mutta väylällä jos pitää päästä siirtymään suoraan, sanotaan että vaikka 60 metriä, niin tämä toimii siihen erittäin hyvin. Sitten on premium-muovinen Midari X. Pikkusen alivakaampi kuin beaditön versio. X meinaa, että siinä on beadi. Antsoissa käytän jonkun verran tai jos on semmoinen hyvin loivasti oikealle kaartava. Tätä jos heittää pikkasen hitaammin kuin Midaria, niin lentää hyvin suoraan. Ja sitten jyremmästä päästä Midareita ultriummuovinen Pyramid. Vähän utility-kiekko itsellä on niin vakaa, on todella vakaa, että hirveän harvoin nousee päkistä esiin, mutta silloin kun tarvii, niin erittäin hyvä työkalu on mukana. Ja viimeisenä Midareista platiniummuovinen Stari, joka ei ole ihan niin alivakaa kuin Ultrium Stari, mutta koska mulla ei ole hirveän hyvää forea, niin tää sitten palvelee hyvin usein semmoisissa oikeille kääntävissä väylissä. Liitää hirvittävän hyvin. Kenttäheitto on heitetty aika lailla vähän ylemmäs, että
saadaan se vähän täydempi lento siihen kuvaan. Sitten lähärikiekot. Unicornin Basic muovissa heitän melkein joka väylällä. Menee ihan suoraan, kun sitä on pikkasen hakattu. Ja sitten löytyy pieni feidi vielä. Ja se löytyy aina se feidi. Pääasiassa heitän foreilla, sanotaan semmoiset 30-40 metriä, niin se on tämä. En voisi elää ilman. Mieluummin jotain putterin kotiin kuin tuo. Sitten Ultrium Jokeri, terkkuja Discordiin, on vakaa. En hirveän usein käytä, mutta välillä juuri tuon vakauden vuoksi saatan käyttää sitä. Sen tilalla nykyään useimmiten heitän Jokeri Xää. Basic-muovinen vakautta löytyy, mutta pystyy heittämään myös jonkun verran mittaakin. Hysselähärit, niin tämä on niihin hyvä. Ja sitten jos tarvii päästä suora putteriheitto, niin se on Ultrium Origo. Tätä on kenttäheittoa heitetty standstillinä, koska standstillinä mä tätä heitän aina. Ja on suora ja on luotettava ja on erittäin hyvä heittoputteri. Puttiputtereina Origo. Joskus Basic-muovissa, joskus tässä pikkasen pehmeämmässä mustassa versiossa. Ja vähän aina ennen kierrosta fiilistelen puttikorilla, että mennäänkö Basicilla vai mustalla. Ja nykyään on useimmiten tarttunut nuo mustat käteen. Mitä muuta löytyy? Löytyy whale-säkki tämmöisellä näppärällä magneettikiinnityksellä. Sitten löytyy pyyhettä samoin magneettikiinnityksellä. Ja hyttysmyrkkyä ja tussia ja kaikkea sen sellaista. Joskus on mukana puhelimen vara-akkua ja niin edespäin. Väkiin mahtuu kyllä tavaraa, että se ei tule vastaan. Semmonen kassi oli se. Toivottavasti tykkäsit ja ei siinä. Oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille. Seuraavassa nähdään.